Koira tarvitsee unen lisäksi myös lepoa liikunnasta ja harrastamisesta. Kuntoilevalla tai aktiivisesti harrastavalla koiralla pitää olla 2 tai 3 rauhallisempaa päivää viikossa, jolloin ulkoilu on vain nuuskuttelua ja hajujen tutkimista. Palautuminen on tärkeää niin fyysiselle kuin henkisellekin kunnolle. Lihakset tarvitsevat lepoa kehittyäkseen ja toisaalta väsynyt koira ei kykene oppimaan kunnolla. Nimenomaan unessa aivot prosessoivat tehokkaasti opittuja asioita. Koiran tulee saada nukkua rauhassa ja riittävästi, jotta se jaksaa olla iloinen perheenjäsen. Väsynyt koira pilkkii, sen pää roikkuu ja silmät lumpsuvat kiinni istuallaankin. Myös äärimmäinen kiihtyminen ja riehuminen voivat olla väsymyksen oireita. Jos koiran elinympäristössä on liikaa häiriöitä tai se ei tunne oloaan turvalliseksi, niin unen määrä ja laatu heikkenevät. Jätetään koira rauhaan. Tällöin koiralla saattaa alkaa ilmetä käytöshäiriöitä. Sen vuoksi on tärkeää antaa koiran levätä rauhassa ja tarvittaessa pitää talon muut lemmikit ja lapset poissa koiran luota. Perheessä, jossa on pentukoira aikuisen koiran kaverina, kannattaa miettiä koirien eristämistä välillä toisistaan. No niin, nyt riittää. Pentu ei välttämättä malta nukkua aikuisen läsnä ollessa, tai se voi estää aikuisen koiran päiväunet leikkiin kutsuillaan. Pennun on tärkeää oppia olemaan kotona myös yksin, ilman perheen toisten koirien seuraa. Koiralla tulee olla oma paikka, johon se voi vetäytyä ja johon kenelläkään muulla ei ole pääsyä. Makuupaikkoja voi olla useampikin, jotta koira voi valita nukkuuko se suojaisessa paikassa vai paikassa, josta se voi halutessaan tarkkailla ympäristöä. Nukkumiskäyttäytymiseen liittyy petaaminen, joka on monille koiraeläimille tyypillistä. Ne ruopivat usein maata tai lattiaa ja kiertävät itseään ympäri ennen kuin lopullisesti käyvät maaten. Petaamista varten koiralle voi antaa ylimääräisen peiton ja tyynyn, joita se saa myllätä mielensä mukaan. Tule. Jos koira on jatkuvasti levoton, voi kyse olla sairaudesta tai kivusta. Tällöin koira nuolee, raapii tai kirputtaa itseään jopa hysteerisesti. Jos kipu on sellaisessa paikassa, johon koira ei yllä, se voi kompensoida nuolemalla esimerkiksi etutassujaan. Kipu voi aiheuttaa stressiä tai aggressiivista käytöstä. Tänne päin tulla. Jatkuva levottomuus ja hyperaktiivisuus voi johtua myös koiran turhautumisesta, koska se ei pysty toteuttamaan tarpeeksi lajityypillistä käyttäytymistään. Tällöin suosittelemme toteuttamaan DVD:llä läpikäytyjä virikkeistämiskeinoja ja lisäämään mahdollisesti koiran liikunnan määrää. Jos virikkeistäminen on monipuolista ja säännöllistä, niin muutos koiran käyttäytymisessä pitäisi olla havaittavissa muutamien viikkojen jälkeen.